kaikille, Aamujubs täällä näin. Ja mulla on tällä kertaa vähän ilmoitettavaa taas jälleen kerran. Ensinnäkin haluan kiittää kaikkia, ketkä on tilannut tämän kanavan. Nimittäin tämä kanava on noussut ihan hirveän kovaa vauhtia sen Undertale-dubin jälkeen. Ja niin. Sitten mulla olisi vähän surullisempaa, tai no, en mä tiedä onko tää teidän mielestä surullista, tää on yksi kanava jostain 5 miljoonasta. Mut kuitenkin niin sellaista tiedotettavaa vaan, että mä lopetan, tai ainakin tulee tauko, koska mulla ei oo hirveästi yhtään innostusta tehdä niin duppeja, eikä mulla ole hirveästi aikaakaan. Ja jos mulla on aikaa ja innostusta, niin ketään ei löytyisi kyllästä. Niin siinä on sillä tavalla vähän hankala juttu. Mä kyllä uskon, että mä joskus tuun tekemään vielä joskus vielä jonkun dubin. Mutta ainakin toistaiseksi nyt tulee olemaan varmaan aika pitkä tauko. Ja siinä on vähän semmoinen puoli YouTubettamista, että kun sen aloittaa, niin sitä ei voi hirveästi lopettaa, jos se tulee justiin sellainen, että tulee monta tilaajaa, niin sitten ei voi vaan seinään lopettaa. Nimittäin, jos ei, niin mä oon niinku stressannut ihan hirveästi siitä, että mun pitäisi tehdä uusia videoita tänne. Ja siinä on se yksi syy, että mä stressaan tosi paljon, niin mulle ei yleensä stressin avulla mulle ei tule yhtään innostusta siihen asiaan. Ja sitten mulla niin kuin jää se vaan sinne päälle. Ja tää piti tehdä tänään ja tää piti tehdä tänään ja tää piti tehdä tänään. Sitten mä stressaan siitä ja sitten mulla ei ole innostusta tehdä sitä, kun mä vihdoin voin tehdä sen. Mut pitäis vaan sanoa, että tulee tulemaan tauko. Mutta ei mulla ollut muuta. Toivottavasti te niin tuutte olemaan kärsivällisiä. Ja niin poispäin. Ei mulla ollut muuta. Moikka!